vittu yhtäkkiä ne myrsky oli? What? What? Wow! Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran Mad Maxin pari. Viime Mad Maxista aikaa, koska me tehtiin se striimissä viimeksi. Ja nyt me päästään videokin taas niinku jatkamaan tätä peliä niinku normaalissa videossa, joten toivottavasti se ei sinällään haitannut, koska musta tuntuu, että joitain teitä haittaa, että me pelaan joitain pelejä striimissä niinku pitemmälle. Mutta kun toisaalta mun pääpointti nyt on, mä haluan sanoa tässä videon alussa. Pääpointti on siinä, että striimi ei tarkoita sitä, että se ei olisi mun video. Se on video yhtä lailla siinä, kun mä nauhoitan videon tällä tavalla. Se on niinku täsmälleen sama juttu kuin niinku aina mulla videot on. Elikkä mä en muuta tyyliäni missään vaiheessa. Totta kai se on aina vähän erilainen, koska se on kuitenkin, miten mä tonne pääsen? Jotain tuolta ihan kaukaa. Niin se niinku tyyli ei mulla muutu yleensä. Et se on vaan sinne toinen vaan striimi ja toinen ei. Elikkä, mutta toivottavasti te ymmärrätte sen ja toivottavasti silti jatkatte mun tukemista tämmöisenä vaikeina aikoina. Kun on niin paljon pelejä pelattavaa, että mulla tulee hirvitys! Mä oon hirveen kauhissani, koska meillä on hirveästi pelejä tulee nyt loppuvuodesta. Mä oon silleen, mun pitää pelata kaikkia. Tai eihän se pakko olisi, mutta mä haluan. Varsinkin jakaa ne kokemukset teidän kanssa. Anyway, jatketaan suoraan, eli hold, start the mission. Viimeksi pelastettiin tää nainen. No way we can stand up to Gas Town. Nope. I'm sending my young ones away. Across the Great White. Out the unknown. They'll run out of fuel and die. But we're not using fuel. We'll build a dune ship on wheels. With a sail to catch the wind. Ooh. Why are you telling me this? I think you might help me, for a price. Totta kai. I've found a fitting sail. I know where to get it, but not how. As reward, treasure from the days of old. Still buried beneath the dunes and ruins. Okay. Pink Eye intends to cross the Big Nothing and flee the rising madness of Skrodus, but her crew lacks a good sail for their dune vessel. Skrodus has set up a dig to collector in nearby camp, Durant Slash, using an old advertisement banner. Secure the banner for Pink Eye. You see my signal. Cool. Yeah, nyt mä saatiin uusi missioni. Yes. Ja mä pyrin edelleenkin tekemään sen, että mä niin kun pyrin vetämään tämän suhteellisen nopeasti läpi. Se on vaan ongelma, että tää peli on niin perhana iso ja mua ahistaa niin paljon se, että mä en pystyisi tekemään kaikkea, että kun mä tässä pelasin Assassin's Creed Syndicaten läpi, niin mä tiesin sen, että mä haluan vetää sen pelin niinku sille läpi, koska mua ei niinku kiinnostanut enää niinku se vaan peli, se oli vähän sille mutta se niinku idea oli siinä, että mä halusin sille päästä läpi mahdollisimman nopeasti, mutta sitten kun se on semmonen auki, se on open world peli, niin mua ahistaa aina hirveästi, jos siellä on yksi niinku semmonen juttu, että hei sä oot tehnyt tätä, vaan sille, ei mua on pakko tehdä se, ja sit mä huomasin, että me voidaan tehdä meille itsellemme hieno niinku uusi tyyli. Kattokää. Oh nice. Oh, mikä tää pitkät hiukset on. Oh! Toi Max me olla. Tää Max on kyllä liian. Meidän pakko olla tää. Ihana parta. Meillä on upgrade shotgunenkin ja kaikkea muuta. Ja skillejä uusia. Shoulder charge. Running charge move that sends enemy stumbling backwards. Cool. Gotcha. Shotgun execution move that... Oh my god, meillä on liikaa juttuja, mitä me voidaan vittu parantaa. Herran jestas, tää peli on oikeesti niin iso, mitä mä muistelin. Okei. Eli me lähtee... Oi vittu, kattokee toi parta on niin miekäs! Okei. Jumpaket, let's go. Jumpaket. Hold enter vehicle. Let's go. Meillä on edessämme joku, meidän pitää löytää joku seili. Missä se on tuolla? Let's go. Ja sori, jos mä jälleen kerran pahoittelisin, että mulla ei esimerkiksi varmaan näppäimet on taas vähän hukassa, joten mä pahoittelin siitä lämpimästi, mutta mä veikkaan, että mulla on kyllä kaikki niinku, kyllä niinku kaikki ok muuten, että kyllä mä sitä suhteellisen hyvin muistan. Tossa oli toi, kyllä. Mä haluaisin kyllä mieluummin tän. Ja me tosissaan saatiin siinä viimeksi jotka, mikä tuolla on? Siellä on huluuttia! Niin kuin näette, tää on mun ongelma. Mä oon pakko saada kaikki mitä hoidettua, kun mä tulee tälleen tielle. Mä pahoittelen. Ja sen takia tää varmaan tää let's play on paljon pitempi kuin mitä tää yleensä normaalisti on. Ai moi! Tiedätkö mitä? Mä hakkaan sut, koska mulla on hieno uusi parta! Come on. What the fuck? Mikä täällä tuli? Come on. Mikä? Sä et väistele mua saa. Okei, oliks tässä kaikki tyyppi? Mikä ihme tää niinku... Yhtäkkiä ne pitkin pyrsky! Herra jumala, please stop! Stop! Mua pelottaa! Mistä te... Miks? Ei tässä aikaisemmin ollut myrskyjä! What the? Noi vitjas salamat iskee maahan! Wap, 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 wap.
Okei, me ollaan... Jumpaket! Au! What the fuck? Mitä ihmettä täältä tapahtuu? Jumpaket! Oi, mitä sä teet? Oot sä joku... What? Mistä sä ilmestyt? Au! Au! Okei, what? What? Okei, Jumpaket! Meidän pakko lähteä niinku lähteä pois! Ei! Hei tyyppi! Me pois! Et sä ymmärrä, täällä on vitsi... Täällä on kauheuksia tapahtuu! Mitä ihmettä täällä oikeesti tapahtuu? Herranjestas! Äkkiä pois! Apua! Miten Jesus Christ! Jumalauta! Tyyppi! Mulla ei nyt aikaa sulle! Mulla ei olekaan aikaa sulle, saakeli vitsi! Jesus! Mulla ei oikeesti aikaa sulle, mun vitsi! Tossa... Teitä on monta! Oh shit! Nitrotaan itsemme poikkeen täältä! Äkkiä! Mennään! Mikä ihme toi yhtäkkinen myrsky oli? What? What? Wow! Jesus Christ, mun auto kohta räjähtää! Voit sä rauhoittua? Okei, mä lähden pois! Mitä ihmet? What? Okei, hold kick to open. Itse se on vieläkin tuolla tuossa autossa, niin seuraa. What the fuck? Voitko vittu rauhoittua, sakli? Se myrsky meni jo! Salamat! Saakelin pes! Ai kamala! Okei, ne hajos. Koska salama iski niin. What the fuck? Mistä tää? What? Se rikko se scrappii sitten. Kivaa. Jesus Christ, mä varmaan kuolen tänne. Mä vitja kuolen tänne. Siis, voisko oikeestaan rauhoittua? Herra Jumala. Tää paikka oikeesti meni niinku täysin niinku vitja. What? Täysin niinku hajalle vitja. Parissa sekunnissa, kun mä aloitin tää peli. Onks tää peli tapa niinku vitja olla silleen, että hei sä et oo pelannu mua. Voitko vitja pelata ja sitten tää heittää tämmösen ukkosen jumala vitja mun päälle. Okei, mistä mä join vettä? Mä jostain join vettä, mä en muista sitä mistä. Tää tosta? Ei, tuo oli vaan, tuo oli haulikko. Eiks se mukaan ollut tää? Ei. Ei. Totta, se oli näistä. Kyllä. Okei. Mä en oo tullut sen yhden haulikon paroiksi, mutta edelleen mä en muista täysin. Vitja, oh siellä, yes. Mä en muista näitä näppäimiä, joita mä pahoittelen lämpimästi. Okei, Jumpuket, meidän pakko pitää lähteä liikkeelle, koska tää paikka on ihan sekaisin, herra jumala. Lähetä poisekki! Ketä sininen pallokko? Mä veikkaan, se... Okei, se ei oo tärkeä. Nyt vitja men... Jumpuket, sä oot oikeesti hullu. Miten sä voit tykätä tästä? Täällä salaa voit lähetelle pitkään paikan voi pelottaa. Oh, vitja, tuolla saakin vitja snipulta ja pyllyreikä. Jees, ota siitä vähän huumoria. Saakeli. Okei, eli nyt mä vaan oikeesti pyrin hakemaan ton seilin ja me koitetaan päästä aina näitä eteenpäin näitä tarinaa tässä, joten... Huh! Ja nää tulee olemaan puolituntisjaksoja, koska osa teistä juuri... What the fuck? Oh my god. Vaikka mä en saa tälle tehtyä mitään. Jep! Voit mä tehdä näille mitään? Arre, jestas! Tällaiset niput ei tule ihan hirveesti, mä tykkäs siitä. Nope. En ole yhtään sen fani. Voinko mä ampua tohon? Voi. Pop! Kama se ei sen ampunu! Jumpaket, sulla oli yksi tehtävä! Ja sä ettei tehnyt sitä! Okei, mä otan suut saakeli mukaan. Come on, ajan lähemmäs. Ajan lähemmäs. Yes! Bye! You're dead. Wow! Nehän innostuu. Okei, miten ne sai nyt ton boostinsa päälle? Apua! What the fuck? Te voisitteko rauttua? Siinä on tuommoinen yksi tuommoinen. Pitjäkki, herra jes, nuu! Ei! Täällä on liikaa seiniä, mihin mä ajan koko ajan päälle. Ei! Herra jumala! Raattukka! Ei! Okei, mä lähden pois! Oh my god! Au! Okei, mä kuollut. Sehän meni hyvin. Mitä ihme tossa tapahtuu? Tää jakso on ollut yksi... Niinku vitja räjähtävää vitja alku niinku taas tälle vitja Mad Maxille, herra jessas! Ehkä vois tää peli rauhoittua vähän niinku mun tasolle. Okei, me aloitetaan taas tästä. Cool! Tää on oikeesti 5x5. Ai pojat. Okei. Mä lähetän uudestaan yrittää paikkaa, mutta jos tosissaan... Onko mulla mitään upgradea, mitä voisin tehdä niinku mun autolle? Esimerkiksi armoria, mä haluaisin uutta armoria. Nää vaan maksaa niin perässä. On mulla kyllä kuitenkin... On. Mulla on 400 kuitenkin.
mitään muuta mä oikeastaan tarvitse. Tässä on niin paljon näitä asioita, että mä oon ihan hullu niinku sille, Jesus Christ, mä haluan niinku keskittyä vaan yhteen asiaan ja olla sille, voisinko mä vaan tehdä tästä autosta semmosen hyvän, joka kestää kaiken. Okei, no meillä on edelleenkin Shovel Face. Me ei saa tuota tehtyä kylläkään. Repair Speed. Ei voi tuotakaan parantaa. Sideburners, Thunderpool. No sitä pitäisi enemmän käyttää, mun pitäisi tajuta sekin käyttää enemmän. Ramming Grill. Mä veikkaan, että mä haluan armoria. Ehkä. Paljonko tää maksu? 300. Mä haluan armoria. Mä vitja haluan. Koska jos me mennään vitja tuohon paikkaan, me ollaan oikeesti ihan vitja niin pulassa ilman vitja hyvää armoria. Okei, okay, here we go. Voitko nyt oikeesti vitja mennä tuollaisen pikku bumpin yli? Okei, josko nyt? Tässähän näyttää hyvälle. Pysy sä tämmösenä, okei? Mä olisin miettää ok, että sä et enää heittäis sitä saakeliin mitkä... niinku sitä kakkamyrskyä mun päälle, koska se ei ollut ollenkaan mukava. Mä en halua enää uudestaan sitä päälleni. Mutta nähtävästi, mitä mä nyt oletan tästä... tuosta paikasta, joka me mennään nyt vielä kokeilemaan kerran. Mä veikkaan, että mä en oo tarpeeksi hyvä vielä siihen paikkaan. Mä veikkaan, että se vaan ei oo niinku oikeesti enää... Webcrow Wings, no ei kyllä pitkä olla, saakli, se on typerä pitkä, herranjestas, okei. Tässä kai ei oo vihollisia tai mitään? Ei. What? Sacred Carcass? Missä täälläkö? Täälläkö sä puhut? Miten sä puhut? Sä oot oikeesti ihan sekä jumpuket. Sen takia mä rakastan sun. Jumpuket on ihan. Ainakin melkein. Okei. Tuolla näyttävästi on jotain tärkeetä. Lie low here. Oot sä vihollinen? Eikö sä oot semmonen, joka antaa informaatiot? Joo joo, kyllä kyllä. Okei, jutellaan sulle, koska why not? Taas, sä taas puhut vähän hiljaa. Voinko mä skipata tätä? Mua ei kiinnosta, mitä sä häpätät. Tän takia tää on just ongelma tässä, että niinku... Miksi mä näen open world pelit on suhteellisen vaikeita let's playta on myös se, että niinku tässä menee oikeesti vaan oikeesti ikä ja terveys. Ouu! Oh. Mä pääs syö tota ihmistä, paitsi mun ei tarvi. Vittu, miksi mä painoin tota nappia, mä oon tässä idiootti, oh my god. Taas kulutin ihan hyvän panoksen. Vittu, mä oon oikeesti. Väärät napit, mun sormet ei ymmärrä minua itseäni. Ouu! Oh. Eiks tää on historiallinen? On! Nice! Okei. Okay. En mä jaksa lukea tota. Mennä... Loneliness. Insanity. Hey, yep. I know the thing. Mä tiedän miltä tuntuu, Max. Oikeastaan en, mutta... mä oikeesti ikinä tiedä, saanko mä ikinä tätä peliä läpi vedettyä, koska tää tuntuu oikeesti semmoseen peliin, mihin mä voisin vaan uppoutua niin kuin vaan olemaan ja niin kuin pelaamaan. Että tää niin kuin vaikuttaa semmoselle... Auto rauhoitu. Niin semmoselle, mitä mä voisin vaan niin kuin... pelata niinku silloin tällöin toisinaan niinku vaan vähän niinku chillata tän kanssa, sitten hypätä taas pois, hypätä taas takaisin ja pelata ja ees takaisin. Tää vaikuttaa semmoselle pelille, mutta taas toisaalta en oo varma. Joo, mä tiedän, okei. Okay. Yritetään sitä uudestaan. Ai vitte, te ootte taas buffautunut. Bitch. Yes! Okei, tässä yks noista poikkeen. Vitte, tuo saakli sniputte, mä vitte tuun hulluks teidän kanssa. Okei, okay, nyt sinä. Jes, sä kuolit, hyvä. Onko täällä muita sniputtajia vielä? Apua! Au! Au! Herra jumala, tuu tekee damage! Jesus Christ, apua! Jumpuket! Apua! Joo, juokse! Max, miksi toi Max on tässä idiootti, se vaan jää seisomaan tuohon yhteen pitien kohtaan sieltä. Eiku sattuu! Se on vaan räjähys! Man up! Sun pitäis olla mies, mä laitoin sulle parran ja vittu pitkät hiukset ja sit sä on tommonen vitsi sakli. Okei, okay, siinä taisi olla kaikki nuo niinku tärkeimmät asiat tai tommoset ilkeimmät asiat, mitä niinku esti meitä viimeksi pääsemässä tänne, joten ne on nyt hoideltu. Eli nyt meidän pitää päästä Warparty elää vitja, elkee tulko tänne. Tai mikäli Warparty, elkee tulko tänne, missä se on se vitsi sakli systeemi? Ah vitja, tuolla on vielä yksi sakli snipu, perhana. Noni, snipu, you know what? Tule. Mä en anna sun. Okei, missä se on se ihme systeemi, että mä saan tän rikottua? Se oli jossain täällä, mä näin sen aikaisemmin. Ah, oh, tuolla! Tuolla minä näen sen. Siellä se. Mitäkö mun ois harppuna tuolla? Ih, parempi yltä. Jumpuket, do your thing. Yes. Miau. Pop, come on, irto. Yeah.
Yes, nyt niillä ei enää defensea perimeterille, että me pääsemme menemään, ja me pitää hypätä jalkasin. Let's go! Jumpaket, pysy täällä ja oo hyödytä niinku aina. Niin, sun pitääkin. Parempi ois. Taitaisi näitä yhden värikkään tyypin näköjään näitä systeemeitä. Joka bossi, joka me periaatteessa hoijeltiin jo. Okei, moi tyypit! Teitä on taas kerran monta, joka on tosi kiva. Jätkä väistä. Sakli! No! Sinä et ala... Apua! Mä oon vitja, kun mä oon viimeks pelannut just tosissaan Assassin's Creed Syndicate niinku open worldista. Mulla on nyt sen niinku pelityyli vitja niinku kiinni, joten pitää opetella taas tää Mad Maxi uudestaan. Tuntuu ihan kuin vaisin lapsi, joka opettelisi vasta kävelemään, kava. Yeah. Ah! Jesus Christ! Ei! Mulla on furi! Kava! Yeah. Yeah. Ja siin punisen! Yes. Ai! Ei! Että saa iske mua! What? Ei! Jesus! Au! Come on! Mä en nyt en häviä! Mä en nyt en halua hävitä! En! Mä oon jo kuollut 2 kertaa! No! No! Sä et jäsen osa minun kiinni, sakli! Come on! Mä painoin yytä! Sakli! Ei! Jesus Christ! Nyt! No! Sakli! Yeah, hyvä. Nyt toi, hyvä. Tää on aika lähellä tää intensiivinen. Mitä? Mihin mä kuolin? Kuoliks mä siihen, että se otti musta kiinni ja halas mua? Okei. Mä edelleenkäs sanoin, että mä olisin hyvä tässä pelissä. Ehkä jos mä pelaisin tätä tyyliä aina 5 tuntia kerralla. Mutta se ei vaan, ei toimi niin. Okei, mistä mä nyt aloitin? Okei, hyvä, mä aloitin tästä. Okei, eli me voidaan tehdä uusinta matsi. Cool, hei, jee. Okei, tyypit, moi, mä oon taas täällä. Toivottavasti teillä on hauskaa. Yeah, here we go. Ai, okei, sä saat jo eka iskun läpi. Hyvä, koska sä on hyvä. Sakli! Vitti kun te ette osaa edes lyödä niinku tarpeeksi lähelle, niin mitkä mä vois niinku counterata teitä, saakin. Saakin perhana pyllyreikä. Pitäis opetella väistää enemmän, mutta mä en osaa. Okei, teitä on nyt paljon vähemmän, koska mä saan hoilta teitä pari tyypit. Vitsis! Saakeli! Nyt sä saat seitä! Turpas! Yes! Okei, täällä nähtävästi on 37 tyyppiä. Joka on silleen, okei. That's cool. Ja mä tuun todennäköisesti niinku, jos täällä ei vettä, mä oon oikeesti niin superkusessa. Okei, mistä mä väistin? Mä väistin jostain napista. Tosta mä iskin, tosta mä ammuin sen. Tosta mä suojisin. Ai mä väistin tosta, okei. Okay. I got it. Okei, okay. Nyt mulla on taas kaikki näppäimet hallus, joten here we go! Etsitään tää paikka läpi. Ah, täällä on vaan scrappia? Wait, minne mä meen? Hallo? Tyypit? Mistä te ootte? Näyttäis tänne. Koska mä tulin tuolta. Joo, tänne. Kyllä. Hehe, mä oon tulossa. Ja mä vittin vedän teitä suoraan nenukkaan. Ja teidän nenukat tulee olemaan niin semmosia, että ei smutsiskat tunnista. Ase! Yes! Mä tykkään aseista. Aseet on hyvä juttu. Varsinkin tässä maailmassa. Tässä universumissa aseet on kaikki. Kaikki. Paitsi yksi asia, mikä mä ärsyttää, on se, että tää puottaa aina sen välillä. Varsinkin jos niinku hyppät jostain alas tai jotain muuta vastaavaa. Mä oikein tykkäs siitä. Et se puottaa vaan se randomisti. Täällä on pakko olla jotain jännä. Jees, kiitos ammo! Mulla olisi niin monta ammoa vittu tällä hetkellä, jos mä en edes kuluttanut ne kaikki. Voi pojat! Pelaaminen on hauskaa vai mitä? Pelaaminen on aina niin hauskaa. Rentouttavaa ja... todella niin kuin... mielipiteitä. Oo, vettä ihana. Nyt se puotti esimerkiksi sen aseen. Niinku rentouttavaa ja aina kaikki on kivaa ja ikinä ei tuu pahaa mieli pelatessa eikä varsinkaan pelata muiden silmien alla niinku tällä YouTubessa. Ei tunnu ollenkaan pahalle, jos niinku pelaa huonosti ja on silleen, että okei, sori, mä oon vaan olemassa. Mitä? Ai, onks se vaan minä? Okei. Cool. Maxi poika on täällä, missä te viholliset olette. Mulla on ase ja mulla on kaikki ja mä en jaksa enää juosta näitä portaita. Onks se täällä? Ootteks te täällä? Täällähän ne. Okei. Okay. Mun pitää sut ampua alas. Miten mä ammun? Ammu tosta. Push! Jep. Hyvä. Noniin. Sä siitä! Sä ensimmäisenä sininen. Mä en tykkää ollenkaan susta. Ai, mulla on ase. Niinkö sä kuvittelet? Up! Se hajos. Se ei ollut pitkä se ase. Come on!
on! Mä tein simpuniseriin! What the fuck? Okei, okay, te... Oi jumalauta sä tyyp... Come on, oliks mulla furi? Yes! Mitkä painiliikkeitä? Aina vain! Se on oikein hyvä! Painiliikkeitä lisää! Se on oikein hyvä! Yes, juuri noin! Hyvä! Paitsi... Mitä sä osuit toi typerää, että tuo osuu niinku samalla, kun mä teen ton painiliikkeen? Siinä ei oo invisibility frameja ollenkaan, et typerä! Se saakin! Nope, ei tänään! Okei, okay, onneksi tuo sininen tyyppi ei oo vielä tehnyt sitä juokso päälle iskoa, koska sitä mä en vieläkään tykkää! Yes, hyvä! Nyt on hyvä tahti, nyt on hyvä tahti! Pidä tämä! Okei, pidä tämä! Ei tuo! Älä iske ilmaa, koska se ei oo oikeesti hyvä kellekään! Vitsi, toi on siisti toi isku! No! Ei tänään! Ei! Saakeli, perhana! Okei, tuota ei pidä enää antaa tehdä kenenkään. Se ei oo oikeesti hyvä. Saakeli sininen tyyppi, että onks täys idiootti? Saakeli, ota pois se ase sun käsistä! Näin, perhana! Sinäkin, saakeli pinkki, sä oot ruma kuin mikä. Varsinkin sinä, sininen. Yhdestä iskusta menit. Sinun vuoro! Au! Ei, sinä et tapa minua! Sinä et tapa minua! Hyvä! Yes, sinä et tapa minua. Tuossa oli taas niin käyvä sille, että vitte tuo tappo, tuo tyyppi tappo minut. Tuo oli nimittäin niin lähellä, ei jumalauta. Jos mä olisin vitte niinku kuollut tuossa, mä en olisi itse antanut ikinä anteeksi sitä. Ja mä olisin lopettanut videopelaamisen kokonaan. Se olisi ollut niinku mun semmonen, ei magnum opus, vaan niinku vastaava niinku eri asia, että se olisi ollut mun niinku pahin moka ikinä. Oh, eka insignia. Okei, täällä on vaan kaksi insignia, okei. Oh, hyvä, lisää. Lisää vaan vitja, tota, ammo. Mä saan yhden Thunder Boom Capin, nice. Mun pitäis niitä opetella käyttää enemmän. Here we go! Mä oon tulossa luoksesi. Täällä todennäköisesti tulee ehkä olemaan boss fight, mun pitää ehkä kannattais juua. Mä oon nimittäin aika heikolla mun heltin suhteen. Ja vettähän saa aina joka paikasta, varsinkin tässä niinku maailmassa, joka on niinku pelkkää vitja. Max? Mä tykkään susta tyyppi, sä oot oikeesti tosi nätti mies, mutta voit sä ensi kerralla olla heittämättä sun asetta vitja samalla kun sä lataat jonkun aseen? Max ei ymmärrä vaan tämän maailman niinku juttuja. Tämä maailman juttu on se juttu, että sä et heittele sun asetta pitkiä poikia, se ei oo vaan oikein. Se on täysin typerä ja idioottimaista. Koska sä tarvit ylipäätä aseita selviäksesi tässä maailmassa. Onks tää samanlainen alue kuin se viimeinen? Tai niinku saman tyylinen näköjään. Okei, moi tyypit, mulla on ase. Jesus Christ. Oh! Vitinko mä voisin molemmat niinku shimpunista? Se ois aika siisti. Come on. Mulla on furi! Come on! Yes! Minä olen vahvamman. Kato! Ja vettäkin sopivasti. Tää peli tietää missä vaiheessa. Hei! Uis saakelissa säikäs! Herra jumala tyyppi! Herra jumala oikein säikähä, kun tais ollu joku jumpscare kauhupeli. Ai, teet on lisää. Okei, pysy se vaan siellä, niin mä täytän. Ei vitte, tossa tulee toi tyyppi. Come on! Ei! Ei! Lopeta! Tulee toi tyyppi! Tyyppi tulee takas! Hyvä! Okei. Nyt otetaan raussa. Hyvä. Nope. Okei, mitä teitä tyyppiä? Oisitte voinut pysyä siellä alhaalla, mä oisin ihan tyytyväinen siihen. Saakin, jeez. Herre, yes. Simpunissa, kiitos. Hyvä. Mä en välitä, koska vittu mä haluan vaan näitä toppaneita tyyppejä paljon enemmän. Oh. Mulla on furi. No, sä, ei. Come on, miten sä tönäsit mua? Tuo sininen tyyppi on oikeesti ihan pahmasi kaikista. Sä vaan tönnii ihmisiä. Hyvä, mä saan iskettyä sua. Ei, se saakeli tyyppi, ei! Saakeli, perhanassa, saakeli vittu sininen tyyppi. Sun pitäis hakata aina ensin, koska vammasi kaikista. Sä et perhana. Säkään et saakeli. Lopeta se, keltanenkin. Sä oot ruman kuin mikä. Sä oot vittu ruman kuin sun äitis. Ja sun äitis on hauassa, joten se kertoo aika paljon. Saakeli, saakeli kas sinä, purppuri tyyppi. Sinä varsinkin. Hyvä, tipu perhana. Sinä kanssa. Sinä! Kans sä oot vielä hengissä, saakeli, että kauan kun mä oon hoitanut sut loppuun. Näin! Ja kestätte kyllä ihan liikaa. Ihan vaan by the way. Yes! Vitsi, saakeli, kauan. Mitä sä suojaat? Toi oli oikeesti siistiä. Cool, okei. Okay. Nyt me voidaan ottaa rauhassa tää vesi ja olla ihan niinku relax. Toi tappelu meni yllättävän hyvin. Mä oon ylpeä itsestäni.
Mulla oli jo pari kuin refleksit kohilla, joka oli siinä mielessä hyvä. Okei, tässä on lootia. Give them all scrap. Minä tarvin niin paljon scrap. Hän tekee mulle niin paljon scrap. Tää nyt aika vähän scrap, mutta se on ihan ok. Okei, näyttäis tonne. En halua oikeesti loikata, koska tää Maxilla on niin heikot jalat, että tää vitja polvilumpia pompahtaa pois jalasta, kun tää tippuu 2 metristä. Pitäis ottaa opintoja Mariolta. Mario tietää nää hyppimisjutut. Tai Megamankin. Se osaa jopa ampua ja hyppiä samaan aikaan, toisin kuin vitja Max. Max ei osaa tehdä mitään muuta kuin ampua ja tippua ja kuolla. Max olisi aika hyvä opettaja vaikka kaikille videopelihahmoille. Täällä on hyviä kyllä niinku painiliikkeitä. Tässä voisi olla aika hyvä painia. Minne mä oon menossa? Kiersit ympyrän. What? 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 Oh, tonne. Okei, okay, tuossa oli yhdet tikkat, jota mä en huomannut. Onneksi tää peli ei niinku hirveesti, tässä ei niinku pusleja olekaan, koska mieti jos tämmöseen paikkaan tuli, sit jos silleen sun pitää hoitaa tämmönen pusle, ennen kuin sä pääset eteen. Mä oisin vaan silleen, ei, mä oon jo elämäni aikana tarpeeksi pelannut puslepelejä, mä en enää halua lisää. Miten korkea tää paikka on? Mun pitäis tappaa vielä 7 tyyppiä. Onko täällä ne 7 tyyppiä? Ei taas yksi sagli sijassa pyllyreikä, come on. Ei mun kyllä tuota pitänyt ampua. Jumalauta vaan, sagli. Sä et vitsi sakli toi sininen tyyppi. Tämä on sinfonissa. Nice, hyvä. Yks pois. Yes, sain. Ei vitsi. Yes, hyvä. Furi, hyvä. Yes, yes, yes. Furia vaan. Hyvä. Kaikki vaan seinää pitkin, se on oikein hyvä, hyvä chance. Just noin, seinä läpi vitja iske, koska rikotaan fysiikan lain. Yes. Come on, kuole! Jesus Christ, noin kestää ihan liikaa nää tyypit. Nää jotain vitja steroideja syönyt tai jotain muuta vastaavaa. Okei, voiks mä nyt sut jotenkin ampua? Mistä mä tähtäsin? Ai kun niin mä pystyn hakkaamaan tän ja sit se tippuu, kyllä kyllä. Okei, hold break. Sä tuut alas tyyppi. Sano heippa! Toi ei ikinäkään tylsäks, mä rakastan tuota. Et mä voin oikein vaan puottaa ton tyypin alla silleen pop. Aa, siellä on vielä, aa, moi. Oot sä vähän jumissa? Anna kun mä mäksetään auttaa sua. Come on. Anna kun mä mäksetään auttaa sua. Elää vittu. Ei, sä et saa klipata tänne minnekään suuntaan. Come on. Ai sä oot keltanen kusipä. No tulehan sieltä näin. Yeah. Headbutilla vitsi tapoi, headbutilla. Pääpepulla tapoi sen. Yeah, twin sisters. Camp, yes, sai sen. Dismantled. Allies have now populated camp and will provide regular deliveries on scrap. Se on oikein hyvä, koska mä tarvin just scrappia varmasti yllättävän paljon tällä hetkellä, koska myös senkin takia, miksi mä tarvin sitä yllättävän paljon, varmaan senkin takia, että mä yritän saada tämän niin kuin tarinan läpi nopeasti. Okei, okay. Wait. Tuliks mä täältä? Oh, explosion. Okei. Okay. Tossa oli se gas tank juuri sopivasti. Onko juuri sopivasti. Ei me poista tästä paikasta, sit me lopetetaan tää jakso. Eli me räjäytetään tää mestä aivan niinku täysin. Okei. Okay. Ignite. Drop. Ja lähe pois. Whee! Yes! Ja mitäs täältä löytyykään? Muu kuin zipline. No scrappia. Vielä pitäis 3 scrappia löytää. Projektpart. Yes. Nice. Mut löysis mä sen sailin jo. Se vitja saili, minkä ne haluus. Nähtävästi en. Tai sit mä oon tulossa hulluks. Tai se niinku sain, kun mä vedin tän paikan läpi asti. Mä en nää scrappeja missään. Älä sä, ne on tuolla taaksepäin jossain. Tai sitten ne voi olla täällä eessäkin päin, mutta se ei yleensä ikinä mene niin. Ei ikinä yleensä mene niin hyvin. Okei. Okay. Scrappi, samaa senpai. Aa, mä tulin tänne. Okei. Okay. Scrappi senpai. Missä sä oot, Scrappi? Scrappi ei vasta. Scrappi on vihastunut mulle. Mä en oo enää sen buddy. Buddy. Huumereferenssi. Okei. Okay. Minne mä oon menossa? Minne mä pääsen alas täältä? Täällä jossain oli se, niinku, se reitti alas, mutta mä en nyt näe sitä. Tossa! Se oli suora mun kaes. Okei, se ei ollut mitään, se oli vaan tynnyri.
Tää on kyllä hei, John Pocket, mä oon kohta siellä. Mun pitää kertoa tää koko paikka ympäri. Herra jumala! Tää paikka on niin pitkä ja iso. Ase. Don't mind if I do. Myös senkin takia, että se kyllä häviääkin heti kun mä vittin niin kun päästä irti tästä, mutta hei, elämässä ei voi voittaa aina. Okei, tonne suuntaan, tänne suuntaan. Juuri noin. Hyvä Max, juokse Max. Okei, ei tänne suuntaan. Huono Max, juokse Max. Eli näyttävästi nyt kun mä sain tän paikan hoidettua, niin mä sain sen seilin. Ja ehkä me päästään taas tarinassa eteenpäin. En oo varma, että onko tässä yhtään niinku semmosia filler-missioita. Todennäköisesti voi olla. Ja, tai no mä veikkaan, että ne filler-missioit mitä on, niin ne on niinku semmosia missioita, jotka on niinku optionaalisia, joka olisi tosi kiva. Okei, okay. Mä oon vihdoin ulkona! Chubbuket! I'm here! Hold me! Voisko ne tuolla? Wait. Onks mä mennyt tästä sisään? Kyllä. No voihan vitalis. No me ei saatu kaikkea. Whatever. It doesn't matter. Eli niinku näet, se pudottaa aseen tosi, joka on minusta tosi typerä. Okei, okay. Eli me voidaan mennäpä takaisin. Okei, okay, me voidaan ehkä mennä niinku takaisin tonne. Mä en oo varma, viekö se sinne takaisin? Viekö se sinne takaisin? Kyllä. Fast travel. Fast travelta. Joo, mielellä. Yes, haluan fast travelta, koska ei vitti niinku, ei sen puoleen, että mä haluaisin niinku tää maailma on kiva ajaa läpi ja tää pyörii niin hemmettivi sulavasti. Ei se mua haittaa, mutta tää on vaan semmonen, että mun oikeesti niinku, ei. Mä haluan mieluummin nopeammin fast trackata. Ei mitään ihmettä. Ei kun joo, tää paikka oli vaan se, että mikä tää oli niinku, tää on niinku skräpätty loppuun. Okei, eli mitä mun pitäisi tehdä? Alas. Ei, mun pitää mennä gas downiin. Well shit! Mä veikkaan, että meillä on oikeesti super valmiita tänne gas downiin. Dance with dead. Joo, mä veikkaan, että meillä on ihan sota valmiita kyllä tuohon. Okei, mutta mä jätän tosissaan tän jakson tähän, joten kiitokset taas kun olette mukana, toivottavasti tykkäsit. Jos tykkäsit, painas tykkänuppia tuolta alapuolelta, arvostaa todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit ottais kelpaa, musiikkapisa oikein kauden nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!